Kanemaisteri kanavalle. Äänessä tässä Dan Lindforsia, a.k.a. Yliskylän ylipäämies. Vähän taustaa, miten mä oon innostunut tästä kanavan niin kuin pystyylaitosta, oli se, että vähän liian vähän on tuota kanavia, veneaiheisia kanavia YouTubessa. Ja ajattelin nyt sitten, että kun pistää itse pystyyn, niin josta löytyisi sitten joku innostunut kattelija näillekin. Taustaa sen verran nyt tähän ensimmäiseen jaksoon, että mä oon innokas veneilijä nykypäivänä ja ensipurasu tuli veneilyyn tossa niin 12-vuotiaana, kun isä osti tämmösen Terhi 385 ja sillä sitten saaristossa, Sipon saaristossa meillä on mökki ollut suvussa, niin siellä sitten ajelin pitkin poikin saaristoa ja siitä lähti sitten tää ja siinä oli nyt sitten pitkä pätkä välissäkin, ettei ollut niin paljon veneilyä, mutta nyt sitten taas muutama vuosi takaperin niin enemmän tullut mökkeytyä ja saaressa oltua, niin sitten samalla se veneilykin sitten taas alkanut innostamaan ja nyt olisi tarkoitus sitten tehdä tämmösiä veneaiheisia videoita muillekin katsottavaksi sitten. Veneitä tosiaan mulla on ollut muutama kappale ja nyt tää viimeisin silmäterä on tämmönen Nordkap Enduro Ranger. Ja siitä voidaan tehdä sitten erikseen vähän tarkempi esittely, mutta se on tämmönen 7-metrinen keskipulpetti vene, missä on riittävästi hevosvoimia tuolla perässä, että sitten pääsee perheen kanssa reissuun ja veneilemään saaristoon.